Niistä tulee hyviä videoita, kun se tulee ensimmäisen kerran mettään. Sitten kun sakaa repii jotain täysin älytöntä runkoa. Se teki sen viimeksi. Ei kestä kauan, kun se alue ottaa tuollaisen kokonaisen puun ja alkaa retuuttaa sitä. Sitten mä potkin itsekin niitä puita, niin se innostui ihan kunnon. Kun mäkin osallistuin, se yhtäkkiä alkoi liikkua se puu. Eikö oikein löydy? Nyt se menee oikeaan suuntaan. Se ei arvannut, kuin pitkällä mä heitin sen. Heitin sen aika pitkällä. Etsimistehtävä. Ei tommosessa huomaa ajan kulumista, kun tekee tollasta, mitä toi koira tekee. Etsii jotain kuumeisesti. Luovut.